Mietitäänpä hetki. Miten ihmeessä Egyptin prinssistä, joka elää täydessä ylällisyydessä, voi tulla nöyrä paimen keskelle erämaata? Ja miten siitä samasta paimenesta kasvaakin profeetta, joka johdattaa kokonaisen kansan vapauteen? No, Mooseksen elämä on juuri tällainen eeppinen tarina. Se kattaa 120 vuotta ja 3 aivan erilaista elämänvaihetta. Okei, eli koko homma voidaan oikeastaan jakaa 3 selkeään 40 vuoden jaksoon. Ja tiedättekö, jokaisella jaksolla oli oma iso kysymyksensä. Prinssinä Egyptissä hän joutui miettimään, kuka minä oikein olen. Sitten paimenena Midianissa pohdinta muuttui, olenko minä valmis tähän. Ja lopulta profeettana hän kohtasi sen suurimman haasteen, miten minä johdan tätä kansaa. Lähdetään siis katsomaan, miten tämä kaikki tapahtui askel askeleelta. Ensimmäiset 40 vuotta. Ne sijoittuvat aikansa mahtavimpaan valtakuntaan, Egyptiin, ja sen loisteliaaseen kuninkaalliseen hoviin. Mutta kuten arvata saattaa, kaikki ei ollut ihan sitä, miltä ulospäin näytti. Mooseksen elämä oli alkuun kuin suoraan sadusta. Hänet pelastettiin vauvana Niilistä ja Faaraon oma tytär kasvatti hänet prinssinä. Hän sai parhaan mahdollisen koulutuksen ja eli rikkauksien ympäröimänä. Mutta syvällä sisimmässään hän kantoi toista todellisuutta. Hän tiesi olevansa hebrealainen ja se aiheutti valtavan ristiriidan, kun hän päivittäin näki oman kansansa kärsivän orjuudessa. Ja sitten tapahtui jotain, mikä muutti kaiken. Mooses näki egyptiläisen työnjohtajan pahoinpitelevän hebrealaista orjaa ja hän teki ratkaisevan valinnan. Hän puolusti heikkoa, mutta teolla oli karut seuraukset. Yhtäkkiä hänen oli hylättävä koko entinen elämänsä, valta, vauraus, asema ja paitava henkensä edestä. Herralla oli kuitenkin jo aivan toisenlainen suunnitelma hänelle. Ja niin me päästään Mooseksen elämän toiseen vaiheeseen. Nämä seuraavat 40 vuotta eivät olleet mikään rangaistus, vaan ne olivat hiljaista ja nöyrää valmistautumista tulevaan, kaukana Egyptin loistosta ja melskeestä. Mooses päätyi Midianiin, löysi sieltä turvapaikan ja perusti perheen appeensa Jetron luona. Elämä muuttui täysin. Nämä vuodet olivat hänellä eräänlainen nöyryyden koulu. Paimenen arjessa hän oppi kärsivällisyyttä ja kuuliaisuutta, juuri niitä ominaisuuksia, joita hän tulisi myöhemmin kipeästi tarvitsemaan. Ja tässä onkin lause, joka tiivistää tämän kaiken aika täydellisesti. Prinssin oli ensin tultava paimeneksi, jotta hänestä voisi tulla profeetta. Hänen täytyy menettää maallinen asemansa ja oppia johtamaan lampaita, ennen kuin hän oli valmis johtamaan Jumalan kansaa. Se oli aivan välttämätön muotonmuutos. Ja nyt tässä on tosi mielenkiintoinen ja tärkeä yksityiskohta. Kyse ei ollut pelkästään käytännön taitojen oppimisesta. Mooses sai apeltaan Jetrolta Melkisedekin pappeuden. Se tarkoittaa siis Jumalan antamaa valtuutta toimia hänen nimessään. Tämä jumalallinen valtuus oli ehdottoman kriittinen, jotta hän voisi myöhemmin toimia Herran edustajana ja johtaa Israelin kansaa. Ja sitten 40 pitkän ja hiljaisen vuoden jälkeen tuli se kutsu. Palava pensas Horebin vuorella oli todella dramaattinen hetki. Tehtävä, jonka Jumala antoi, tuntui aivan mahdottomalta. Mooses itsekin epäili kykyjään. Hän sanoi olevansa huono puhuja, mutta Herra lupasi olla hänen kanssaan ja antoi vielä hänen veljensä Aaronin hänen avukseen ja puhemiehekseen. Ja tästä alkaa se viimeinen ja ehkä kaikista dramaattisen 40-vuotinen jakso. Nyt paimenesta on tullut profeetta, kansan vapauttaja ja Jumalan voiman välikappale. Tässä vaiheessa tarinaan tulee todella vauhtia. Ne 10 vitsausta eivät olleet mitään Mooseksen omia temppuja, ne olivat Herran voimannäyttöjä Egyptin epäjumalia vastaan. Ja se Punaisen meren jakaminen oli kaiken huipentuma. Se teki kristallinkirkkaaksi, että tämä vapautus ei ollut Mooseksen, vaan yksin Herran työtä. Kun vapaus oli saavutettu, alkoi kansakunnan rakentaminen. Mooses sai Siinain vuorella lain, ne kuuluiset 10 käskyä, ja he rakensivat tabernaakkelin, jotta Jumalan läsnäolo voisi kulkea heidän mukanaan. Mutta helppoa se ei ollut. Esimerkiksi se kultaisen vasikan palvominen osoitti, kuinka hengellisesti epäkypsää kansa vielä oli ja kuinka paljon opetusta ja johdatusta he tarvitsivat. Ja tämä on muuten loistava muistutus siitä, ettei kenenkään tarvitse selviytyä kaikesta yksin, ei edes profeetan. Mooses yritti ratkaista kansan ihan jokaisen pienenkin riidan itse, ja hän oli aivan uupumispisteessä. Silloin hänen appensa Jetro antoi hänelle korvaamattoman neuvon, delegoi, jaa vastuuta muille. Aika ajaton johtamisoppi, eikä vain?
No niin, katsotaanpa sitten lopuksi vähän laajempaa kuvaa. Mikä oli Mooseksen elämän ja palvelutyön pysyvä perintö ja syvempi merkitys? Monilla Mooseksen teoilla oli itse asiassa syvempi symbolinen merkitys. Ne olivat esikuvia tulevasta Kristuksesta. Manna, se taimaasta satanut ruoka, on esikuva Jeesuksesta elämän leipänä. Vesi, joka virtasi kalliosta, symboloi Kristuksen antamaa elävää vettä. Ja se vaskikäärme, jonka katsominen paransi käärmeen pureman, opetti meitä katsomaan Kristukseen pelastuaksemme. Mooseksen lähtö tästä elämästä oli myös aika poikkeuksellinen. Hän ei siis kuollut ihan normaalilla tavalla, vaan hänet kirkastettiin. Se tarkoittaa, että Jumala otti hänet pois niin, että hänen ruumiinsa muutettiin kuolemattomaksi. Ja miksi näin? Jotta hän voisi säilyttää fyysisen ruumiinsa ja palata satoja vuosia myöhemmin antamaan pappeuden avaimet Pietarille, Jaakobille ja Johannekselle siellä kirkastusvuorella. Tässä nähdäänkin koko matkan kaari täydellisesti tiivistettynä. Rooli, paikka ja opittu hyve. Kaikki muuttuivat jokaisessa vaiheessa. Mutta kaikkein tärkeintä on se sisäinen muutos ja ne kysymykset, joiden kanssa hän paini. Matka alkoi identiteetin etsinnästä, jatkui valmistautumisen kautta ja päätyi valtavan vastuun kantamiseen. Aivan uskomaton kasvutarina. Ja tämä kaikki jättääkin meidät pohtimaan yhtä isoa kysymystä. Miksi se valmistautuminen vaati niin uskomattoman pitkän, hiljaisen ajan? Mitä sellaista voimaa on nöyryydessä, kärsivällisyydessä ja odottamisessa, että se on aivan välttämätöntä todelliselle johtajuudelle? Se on ajatus, jonka jätän teille mietittäväksi.